Moi kaikki, täällä Petra ja tervetuloa taas Uulun ja Rullan muskariin. Tämä muskari tänään on tarkoitettu enemmän vähän pienemmille vauvoille. Tämä on semmoinen, kun kaupunki järjestää leikki, laulu, loru, työpajoja tuolla neuvoloissa, jossa yleensä on 2-kuukautisia vauvoja. Eli tämä on ensisijaisesti suunnattu 0-6-kuukautisille vauvoille, mutta jos sä oot siellä katsomassa ja sulla on vähän vanhempi lapsi, niin voit olla. Pystyt soveltamaan näitä kyllä vanhemmankin kuin 6-kuukautisen vauvan kanssa. Mä sanon ihan muutaman sanan ennen kuin ruvetaan tekemään varsinaisesti leikkejä ja loruja ja lauluja siitä, miksi vauvalle on tärkeää laulaa. Eli vauva kun syntyy, kun teillä on ihan pienikin vauva, niin vauvat on aina tosi sosiaalisia ja hakee sitä kontaktia omien vanhempiensa kanssa. Jotkut vauvat toki voi olla vähän uneliaampia ja ei niin halukkaita tutustumaan maailmaan, mutta te itse tiedätte, minkälainen vauva teillä on. Ja vauvat haluaa sitä kontaktia, mutta heillä ei tietysti ole vielä kieltä, eikä he ymmärrä tämmöistä puhuttua normaalia, vähän niin kuin tylsää aikuisten kieltä. Ja siksi voikin ajatella, että se vauvan kieli on loru ja laulu. Jos teidän ääneen tulee rytmi tai melodiaa, niin vauva reagoi siihen heti. Eli tämmöinen monotoninen, tavallinen puhe menee vauvalta vähän ylihilseen, mutta heti jos äänessä on vähän rytmiä tai melodiaa, niin silloin vauva pystyy siihen reagoimaan paremmin. Ja sen takia just ne lorut ja laulut on semmoista kieltä, mitä se vauva ymmärtää, se vauva huomaa, että tämä on suunnattu mulle. Vauva voi hätääntyä tosi pahastikin, jos tulee semmoinen tunne, että hän ei saa kontaktia omiin vanhempiinsa. Ja sen takia on tärkeää siinä vauvan hoidossa, että paljon osoittaa puhetta sille vauvalle jossakin muodossa. Ja tietysti se puhe kehittyy paljon ensimmäisen ikävuoden aikana. Ja se, että vauvalle puhutaan ja sitä puhetta tulee, kaikkia niitä kieliä, mitä siellä perheessä on, oli niitä yksi tai useampia, että niitä tulisi paljon siinä puheen ja laulun ja lorun muodossa, niin se on tärkeää sen vauvan kehitykselle. Ja myöskin sitten, kun alkaa sitä vauvaa vähän leikin kanssa jotenkin jumppaamaan ja liikuttelemaan, niin sekin on tärkeää sille vauvalle. Siinä se vauva rupeaa hahmottaa vähän, että mitä siinä kehossa on ja miten sitä liikutetaan. Eli ihan pieni vasta syntynyt vauva ei ymmärrä, mikä sen keho on ja että hänellä on kädet ja jalat. Ja sen takia kaikki se ensimmäisen ikävuoden aikana tehty jumppaus, niin se tukee sen vauvan kehitystä, sen oman vartalon hahmottamisesta. Ja myöskin ihan semmoinen kantaminen ja vauvan liikuttelu, vaikka semmoinen, että jos kävelee vauvan kanssa, oli se vauva sitten repussa tai tässä sylissä ja se vähän liikkuu, niin sekin kehittää monia asioita. Se kehittää sen vauvan motoriikkaa ja hermostoa muun muassa. Eli tuli se liike vauvalle kantamisen muodossa taikka sitten jumppaamisen muodossa, niin kaikki on sille hyväksi sille vauvalle. Eli muun muassa tämmöisiä juttuja tapahtuu, kun te laulatte ja leikitte ja loruttelette vauvan kanssa. Monet jutut kehittyy. Hei, voitte lähettää mulle kysymyksiä, jos tuli tästä jotain ajatuksia sinne chattiin. Ehkä kerkeän vastaan niihin. Viimeisessä laulussa myöskin tulee jotakin eläimiä. Jos lapset, ketkä katsotte, jos siellä on sellaisia lapsia, että haluatte ehdottaa viimeiseen lauluun jotain eläimiä, niin voitte lähettää. Lupaan ottaa niitä eläimiä sitten siihen lauluun. Mutta mennään ensimmäiseen leikkiin, jonka nimi on Leivon leivon pullalasta. Ja tässä se vauva tai lapsi olisi teidän edessä. Tämä on paras leikki just semmoiselle 2-kuukautiselle vauvalle, joka opettelee kääntymistä, 2-3-4-kuukautiselle vauvalle. Mutta myöskin isomman lapsen kanssa tätä voi tehdä vähän semmoisena rentoutumisleikkinä. Toistetaan ensin sanat. Leivon leivon pullalasta. Leivon leivon pullalasta. Pullalaps on taikinasta. Pullalaps on taikinasta. Silmät silloin rusinasta. Silmät silloin rusinasta. Korvat korpun koppurasta. Korvat korpun koppurasta. Nyt sen käännän hui hai. Nyt sen käännän hui hai. Eli tommoset sanat oli siinä. Ja mennään sitten se leikki vielä ilman laulua. Eli kun on leivon leivon pullalasta, niin voidaan puristella täältä vähän jalkoja. Pullalaps on taikinasta. Voidaan puristella tänne käsiä kohden.
silmät silloin rusinasta, silitellään sieltä silmien sivuja, korvat korpun koppurasta, silitellään vähän korvia. Nyt sen käännän hui hai. Ja nyt jos teillä on niitä pieniä vauvoja, niin sitten käännätte, rullaatte sen vauvan kyljeltä vatsalleen. Ja tärkeää on, että rullaatte sen vauvan ihan niin kuin se menee siitä, ette nosta, koska silloin se ei ole sama asia. Se vauva ei meistä samaa liikerataa, kun luonnollisesti menee, kun itse käännähtää. Ja jos se käsi jää kauhean pahasti, niin sitä kättä voi nostaa vähän korvaa viereen. Ja isommalle lapselle voi kääntää vaikka näin, nostaakin ylös. Niin silloin siitä tulee vauhtia siihen leikkiin. Mutta lähdetäänpäs leikkimään. Mä laulan tämän kerran, että varmasti ensimmäisellä kierroksella ehkä pysyn mukana. Mutta mennään muutama kerta, että opitaan. Lähdetään yhdessä. Leivon, leivon pullalasta. Pullalaps on taikinasta, silmät sillon ruusinasta ja korvat korpun koppurasta. Nyt sen käännän hui, hai! Siinä meni ensimmäinen kerta. Ja muistakaa, että kannattaa kiertää ja kääntyä molemmilta puolilta. Mennään seuraava toiselta puolelta, kun toisen kyljen kautta käännetään. Leivon, leivon pullalasta, pullalaps on taikinasta, silmät sillon rusinasta, korvat korpun koppurasta, nyt sen käännän hui, hai! Toivottavasti pääsitte jo mukaan laulamaan. Nyt ainakin koittakaa laulaa jo ihan kaikki mukana. Lähetään. Leivon, leivon pullalasta. Pullalaps on taikinasta, silmät sillon rusinasta ja korvat korpun koppurasta. Nyt sen käännän hui, hai! Ja viimeinen kerta. Leivon, leivon pullalasta, pullalaps on taikinasta, silmät sillon rusinasta ja korvat korpun koppurasta. Nyt sen käännän hui, hai! Semmonen. Sitten mennään eteenpäin. Tehdään semmonen tosi lyhyt loru. Mä oon oppinut tän omalta mummoltani. Tää menee tämmöselle pienelle vauvalle, niinku tää mun karhu on. Tämmöselle pienelle vauvalle hyvin semmosena leikkinä, missä vähän harjoitellaan katseen seuraamista. Eli yritetään saada sen vauvan katse seuraan sun kättä. Mutta isommalle tämä on sitten hyvä kutitteluleikki. Tämä tosiaan tätä voi käyttää hoidossa hyvin, jos on vaikka vaipanvaihto tai pukemistilanne on sellainen, missä lapsi hermostuu. Niin voi tehdä tätä sinne väliin, jolla se lapsi rupeaa nauraan. Sitten saa ehkä vähän vaihdettua sitä vaippaa pidemmälle tai puettua eteenpäin. Tai sitten tätä voi käyttää vaikka kassajonossa, missä vaan, missä se lapsi meinaa hermostua. Ja tämä on hirmu pitkäikäinen leikki, ainakin itsellä ollut kotona. Mun nuorempi tyttö on 7-vuotias ja vieläkin haluaa välillä leikkiä tätä leikkiä. Mutta tämä on hyvin yksinkertainen. Mä meitän ensin savoksi, sit vasta suomeksi. Eli savoksi tämä menisi näin. Liite laate, kiite kaate, tekke pesse, kaiken kesse, kuks mahaan, kuks kuks kuks. Eli yksinkertainen leikki, käsi leikkii lintua ja lopussa tulee kutittaan. Pientä vauvaa voi kutittaa aluksi vaikka nenästä, jos ei yhtään reagoi mahasta. Ja sitten isompaa mahasta tai kainalosta, mistä vaan. Mutta sanat meni suomeksi näin. Liitää laataa, kiitää kaataa. Liitää laataa, kiitää kaataa. Tekee pesää kaiken kesää. Tekee pesää kaiken kesää. Kuks mahaan, kuks kuks kuks. Kuks mahaan, kuks kuks kuks. Mennään muutama kerran, koko porukka. Liitää laataa, kiitää kaataa, tekee pesää kaiken kesää. Kuks mahaan, kuks kuks kuks. Ja uudestaan. Liitää laataa, kiitää kaataa, tekee pesää kaiken kesää.
Kuks mahaan, kuks kuks kuks. Hyvä, mennään eteenpäin. Mennään aika nopeasti, mutta nämähän jää nämä videot sinne Tampereen kaupungin kulttuurikanaville, että voitte käydä sitten kertaamassa näitä leikkejä, jos meinaa unohtua. Niin tämän sitten, kun tämä työpaja on ohi, niin sen jälkeenkin. Seuraava on semmoinen tässä on vauvani iloinen loru, mihin voi keksiä loputtomasti erilaisia jumppa-, hieronta- ja hellittelyliikkeitä. Ajatus on se, että taputetaan vauvalle koko ajan. Ja ensimmäinen pätkä voisi olla tämmöinen, että tässä on vauvani iloinen, taidanpa silittää päätä sen. Sitten pysäytetään se taputus ja silitetään vauvan päätä. Kokeillaas. Tässä on vauvani iloinen, taidanpa silittää päätä sen. Sitten silitetään. Seuraava on, tässä on vauvani iloinen, taidanpa heiluttaa peppua sen. Sitten me nostetaan vauvan peppua ilmaan ja heilutellaan sitä kevyesti. Kokeillaan. Tässä on vauvani iloinen, taidanpa heiluttaa peppua sen. Ja vauvan peppu ilmaan ja vähän heilutetaan. Seuraava pätkä on, tässä on vauvani iloinen, taidanpa jumpata käsiä sen. Ja käsiä voisikin sitten jumpata monella tavalla. Voit kokeilla ensin viedä vauvan käsiä, tai jos sulla on siinä taapero, niin taapero. Käsiä vähän ristiin siinä rinnan päällä. Se ristiin vienti rinnan päällä on semmoinen liike, että se kehittää tosi paljon sen vauvan tai lapsen ylipäätänsäkin koordinaatiokykyä. Ja nyt jos sulla on isompi lapsi, niin sähän voisit tehdä tätä leikkiä näin. Eli se lapsi istuisikin sua vastapäätä siinä sun sylissä. Eli jos sun vauva on semmoinen yli 6-kuukautinen tai lapsi, niin siirrä vaikka silleen. Mutta eli tämä ristiinvienti voisi olla yksi hyvä, mutta tehdään me nyt silleen, että tehdään vähän pidempi sarja. Viedään ne kädet ylös, kädet alas. Ja sitten ristiin ja toista kautta ristiin. Kokeillaan. Tässä on vauvani iloinen. Taidanpa jumpata käsiä sen. Sitten vietiin kädet ylös, kädet alas, kädet ristiin ja ristiin. Ja tässäkin voi toistella koko ajan mitä tekee, niin ääneen. Koska just semmoinen, että kun liike yhdistyy johonkin sanaan, niin se kehittää sitä puheen oppimista. Eli jos sanoo kädet ylös, kädet alas, kädet ristiin, niin silloin se sana yhdistyy liikkeeseen ja lapsen on helppo oppia, mitä ne sanat tarkoittaa. Seuraava on taidanpa polkea jalkoja sen. Eli tässä on vauvani iloinen, taidanpa polkea jalkoja sen. Ja sitten tehdään vähän sitä semmoista niin kuin polkupyörällä polkemista, mikä on just hyvä liike vauvalle, koska se usein voi vähän parantaa niitä mahapuruja, jos on jotakin mahanpuruja. Kokeillaan. Tässä on vauvani iloinen. Taidanpa polkea jalkoja sen. Ja sitten poljetaan. Otetaan vielä muutama liike. Taidanpa nostaa ylös sen. Anna sun vauvan tarttua sun sormista kiinni ja sit lähden nousemaan. Ja jos sun vauva on vasta 2 kuukautta, niin et voi vielä ehkä nostaa, kun ihan sentin kokeilet, jos se niska jää repsottaan sinne, niin vauvaa ei voi vielä nostaa. Mutta kaikkien niskat tai kaikkien vauvat, joiden niska tulee tälleen samanlailla pakettina niin kuin tällä karhulla, niin voi nousta. Tämä vatsalihasliike ei ole aikuiselle kauhean miellyttävä, mutta monet vauvat rakastaa tätä. Eli tässä on vauvani iloinen, taidanpa nostaa ylös sen. Mennään. Tässä on vauvani iloinen, taidanpa nostaa ylös sen. Ja sitten noustaan.
Ja sitten voitaisiin mennä loppuhieronta. Eli hierotaan ensin kyljet ja sitten seuraavalla kerralla jalat. Eli tehdään kaksi eri hierontakertaa. Taidanpa hieroa kyljet sen ja taidanpa hieroa jalat sen. Toisille vauvoille tämmöinen kaikki, mitä vauvoille tehtävä hieronta on tosi rentouttavaa ja mukavaa. Itse tiedätte, sopiiko se teidän vauvoille, mutta kannattaa ainakin kokeilla. Sitäkin voi just vaipan vaihdossa ja monessa hommassa kokeilla, että rentouttaisiko se sitä vauvaa. Ensin hierotaan kyljet. Tässä on vauvani iloinen. Taidanpa hieroa kyljet sen. Noin. Ja sitten oli ne jalat. Tässä on vauvani iloinen. Taidanpa hieroa jalat sen. Ja sitten hierotaan jalat. Ja nyt kerrataan vielä koko loru. Mitäs kaikkea me tehtiin? Ensin me silitettiin päätä. Sitten me heilutettiin peppua. Sitten me jumpattiin kädet ylös alas ristiin. Sitten me poljettiin jalat. Sitten me noustiin ylös. Ja viimeisenä oli ne hierontajutut. Ensin kyljet ja sitten jalat. Kokeillaan kaikki. Päästä lähettiin. Tässä on vauvani iloinen. Taidanpa silittää päätä sen. Sitten heilutettiin peppu. Tässä on vauvani iloinen. Taidanpa heiluttaa peppua sen. Sitten jumpattiin kädet. Tässä on vauvani iloinen. Taidanpa jumpata käsiä sen. Kädet ylös, kädet alas, kädet ristiin ja toista kautta ristiin. Sitten poljettiin jalkoja. Tässä on vauvani iloinen. Taidanpa polkea jalkoja sen. Sitten nostettiin vauva ylös. Tässä on vauvani iloinen. Taidanpa nostaa ylös sen. Istumaan, tai täältähän voi nostaa ihan ylöskin asti, jos haluaa. Sitten tuli ne hieronnat. Tässä on vauvani iloinen. Taidanpa hieroa kyljet sen. Ja viimeisenä jalat. Tässä on vauvani iloinen. Taidanpa hieroa jalat sen. Hyvä. Semmoiset kaksi lorua siihen väliin. Sitten siirrytään vähän lauluihin. Ja tässä otatte jo lapsen sitten syliin. Ja jos teillä on pieni vauva, niin tämmöisiä erilaisia sylileikkejä, missä vähän pompotetaan lasta, niin pienen vauvan kanssa voi tehdä tietysti näin varovasti. Mutta sitten jos se vauva mahtuu teille kätevästi tuohon niin kuin jalkojen väliin, niin, tai jalkojen päälle tuohon, niin sekin voi olla ihan kiva paikka tämmöinen, jos tarvii paljon hyssytellä vauvaa. Niin kuin itse hyssyttelin paljon ensimmäistä tytärtä, niin hyssyttelin paljon tässä kohti. Kun oli jo 2 tuntia kävellyt ympäri asuntoa, niin sitten oli kiva tai oli hyvä etsiä erilaisia tapoja liikutella sitä vauvaa. Koska oikeasti ne lihaksethan, omatkin lihasvoimat joskus loppuu, jos paljon kanniskelee vauvaa. Mutta nyt mennään siis tämmöinen sylileikki, jossa vähän keinotellaan ja sitten pompotellaan. Näitä sylileikkejähän on ihan loputtomasti suomalaisissa tämmöisissä niin kuin lastenlaulussa. Kaikki Asikkalan puiset rattaat, körökörö kirkkoa ja uudempia on sitten tosi paljon erilaisia jumppajalauluja, mitä ollaan tehty aikaisemmissa muskareissakin. Ja niitä löytyy paljon ja ne on oikeastaan jotenkin kaikista kivoimpia. Sitten niitä voi tehdä alle vuoden vanhan lapsen kanssa ihan sinne 5 vuoteen asti. Mutta nyt tämmöinen perinteinen sano todella. Eli sanat menee näin. Sano todella, rakastatko minua? Sanotaan yhdessä. Sano todella,
rakastatko minua? Ja sitten uudestaan sama. Sano todella, rakastatko minua? Ja siinä kohti heilutellaan näin. Eli keinutellaan, kun lauletaan tota. Ja sitten kun mennään eteenpäin, niin ruvetaan pomputtaan. Ja sanat menee hellällä palavalla sydämellä, sydämellä, sydämellä. Sanotaan yhdessä. Hellällä palavalla sydämellä, sydämellä, sydämellä. Hellällä palavalla sydämellä, rakastan minä sinua. Hellällä palavalla sydämellä, rakastan minä sinua. Ja kokonaan mä näytän leikin ja mennään sanat. Ne meni näin, että sano todella, rakastatko minua? Sano todella, rakastatko minua? Hellällä palavalla sydämellä, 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 hellällä palavalla sydämellä, rakastan minä sinua. Sinne loppuun voi ottaa sitten jonkun halauksen. Katsotaas. Te varmasti opitte, muistatte jo sen leikin, niin voin ottaa kanteleen ja mennään tätä laulua vähän kanteleen kanssa. Sano todella, rakastatko minua? Sano todella, rakastatko minua? Hellällä palavalla sydämellä ja sydämellä ja sydämellä. Hellällä palavalla sydämellä, rakastan minä sinua. Hyvä. Mennään muutama kerta. Ja ensin lähti keinottelu. Sano todella, rakastatko minua? Sano todella, rakastatko minua? Hellällä palavalla sydämellä ja sydämellä ja sydämellä. Hellällä palavalla sydämellä, rakastan minä sinua. Ja vielä. Lähdetään keinottelemaan. Sano todella, rakastatko minua? Sano todella, rakastatko minua? Hellällä palavalla sydämellä ja sydämellä ja sydämellä. Hellällä palavalla sydämellä, rakastan minä sinua. Ja viimeinen kerta. Sano todella, rakastatko minua? Sano todella, rakastatko minua? Hellällä palavalla sydämellä ja sydämellä ja sydämellä. Hellällä palavalla sydämellä, rakastan minä sinua. Sitten tehdään yksi juttu vielä ennen loppurentoutusta. Yhtään ei ole tullut eläinajatuksia, jos vielä haluatte ehdottaa jotkut lapset sieltä jotakin eläimiä viimeiseen lauluun, niin voi ehdottaa. Mä opetan teille nopeasti tämmöisen lapsen noston olalle, eli millä voi nostaa vauvan semmoiseen vähän erilaiseen lennätysasentoon. Eli jos sä laitat sun vauvan istumaan tähän sun eteen, ja sitten otat kädet niin, että peukalot tulee tänne eteen, ja muut sormet menee sinne niin kuin pepun taakse. Ja silloin sä pidät sitä vähän niin kuin siitä lantion kohdalta suurin piirtein sitä vauvaa. Silloin sä pystyt nostamaan sen tästä voltilla olalle. Ja tästä voi nostaa vielä lapsen pitää käsistä kiinni ja lennätellä tässä olalla. Ja täältä voi laskeutua, jos tää tuntuu vähän jännittävältä, niin voi ihan liuuttaa tästä syliin. Tai sitten täältä voi laskeutua myöskin voltilla. Eli tästä käsi tänne selän taakse. Ja sitten voltilla alas. Ja
Tämä näyttää aika hurjalta, mutta on yllättävän helppoa ja myöskin kevyttä. Itse olen jaksanut ainakin suurin piirtein 5, ehkä 6-vuotiaan lapsen vielä nostaa näin. Eli ihan rohkeasti kokeilkaa siellä kotona, jos teillä on taaperoitakin, niin tätä nostoa. Mennääs. Eli voit tietysti ensin kokeilla sitä, vaikka ollaan isolla pehmolelulla muutaman kerran sen reitin, ennen kuin otat lasta. Tai sitten jos olet rohkea ja tiedät, että pystytty, sit vaan heti lapsi siihen. Eli peukalot tuli eteen, muut sormet taakse, lantiosta ylös. Ja sitten tuolta. Ja tämä on ehkä pienemmille, että sitten jos sulla on se taapero, niin sitten voit melkein liuuttaa tosta. Ei ainakaan lopu voimat keske. Mutta pienempiä vauvoja, niin näin. Viimeinen kertaus. Peukalat eteen, muut sormet taakse, lantiosta lapsi ylös. Ja tässä voi nousta sitten ihan seisomaan ja lennätellä. Ja sitten oli se. Ja nyt yrittäkää saada lapsi johonkin semmoiseen lennättelyasentoon. Voitte ihan miten vaan lennätellä sylissä, niin nyt keksitte vaan hyviä lennätystyylejä tai jonkun karusellin, tehdään pientä jo tämmöistä rentoutusta ja kiitos, nyt alkaa tulla eläimiäkin mulle. Eli ei tarvi laulella, lennätätte vaan ja kuuntelette. Kiitos kaikille muskarista. Kiitos erityisesti Tiltalle ja Tuiskulle, Jeremille, Lindalle, eläimistä. Nyt tulee viimeinen. Voitte rentoutua, jatkaa lentämistä tai ottaa jonkun muun huivin, mitenkä saattekin tehtyä loppurentoutusta. Nyt tulee A-tuutilasta, varmaan monelle aikuisille tuttu laulu. Ja tänne tulee vähän väliin niitä eläimiä, mitä ehdotitte. Kiikutteli lastaan.
nähdään taas.